No, lukku auki, jaa. Lisävalomies spesiaali, 1 kappale, kiitos. Miltä se nyt niinku näyttää nyt tuu? Hyvältä. Näyttääkö hyvältä? No se on hyvän näköinen. Sano Jonna käynyt tänään maalaamassa Juhon kanssa toiseen kertaan. Nyt tuli toinen veto. No niin, hyvä. Tätä? Pitäisikö ottaa näitä tuoleja ja pöytiä lisää vähän, niin jos tulee vähän enemmän ihmisiä sitten samaan aikaan? Joo, niitä lisäpöytiä, niitä on kyllä tullut, Siska on niitä tilannut tuohon tulo terassia ja kaikkia sellaista hienoa. Lähdetäänpäs kotiin nyt sitten. Joo. Ne oli huolissaan katsojat meidän mustassa grillistä. Ne paistuu tuonne tekijät. Ei ruoka paistu, mutta tekijät paistuu. Onko meillä siihen jotakin lääkettä nyt? Marttila? Häh? Siinä on niinku lämpöä ruuat ja valmiit. Joo, tarkoitus on vähän parantaa ilmastointiominaisuuksia. Luultavasti tässä vähän niinku päivitetään Panasonicia uudempaa. Ja. Ei sitten meidän musta grilli pelkästään lämmitä vain työntekijöitä, vai lämmittäis tai jäähdyttäis työntekijät ja ruoka olisi lämmintä. Se olisi vähän niin päin ajatuksena sitten. Tuolta lähtee tuo vanhan liiton yksikkö pois ja tuohon pannaan nyt sitten tuohon hyllyystä. Ja tähän näin. Se pannaan niinku vissiin tänne päin nyt puhaltamaan, että siinä olisi vähän niinku tuonne päin sitten möhinää. On vähän niinku isompi pumppu ja kovemmat systeemit siinä, niin ehkä se siitä sitten. Pian ottaa veto. Ovenlasia on muuten tullut kans, joo. Tää on käynyt Varkahia joskus. Sitten pannaan uutta ovenlasia ja systeemiä. Vähän rännihommia ja kaikenmoista hommaa on. On kaikenlaista. Katsoitko sä yhtään Levilomalla videota tästä, että tiedät mitä tuu kaivamaan? Joo, mä vähän koitin katsoa. Joo, hyvä sitten, ettei mennyt... Vinkkiä tällä hommaa. Joo, hyvä. Joo, Latva varmaan Vesatlo tosiaan tuohon vähän ottaa tutkalla katsoa vähän minä menee sähköjä tästä, niin se rupeaa kaivamaan tuosta tuota terassin pohjaa sitten. Ja se tulee sitten siihen mukavasti tuohon, no niin se pääsee sitten Puuhouse Oylta. Tosiaan tuli jo meille tavarat, iso kiitos sinne. Ja niitä päästään katsomaan mitä ne on sitten laittanut meille tuohon. Ja Häijyfiksin porukka rupeaa iskemään tuohon sitä terassia heti kun ensi viikolla alkaa kaivaminen. Se on menosta tiistaina. Ei nyt varmaan sano katsojille mitään, mutta nyt on sunnuntai ja sitten on tiistai. Joo, ei siinä mitään. Jatketaan siitä ja tähän lisää kontenttia kun tulee kuvattua. Sitä Koivulan kanssa taas tultu vähän viikko oltiin Tuusulassa vähän hommissa ja pitkästä aikaa ja tultiin vähän katsomaan mitä grillillä on tapahtunut siinä välin. Ja onhan täällä tapahtunut, täällähän on täys möhinä päällä. Sä lähdit tällaisella tämä moottori syö aamupalaksi pikkukiioja. Joo. No just siitä. On sitten kyllä. Tää vesku kuule painaa menemään. On timpuria ja on hiase. Hiase on hyvä. Joo, se yksi parhaista. Nyt mä tiedän, että tässä tulee hyvä tästä terassista, kun tänne on tullut hiase. Muuten tästä ei tulisi hyvä. Tää on kyllä kovan näköinen. Tää on kyllä kova peli tämä. Joo. On mennyt hommat eteenpäin. Oho. Joo, ja tosiaan kaivettu auki tuolta pikkusen uudet sadeversijärjestelmät tulee. Ja tuolta saatiin vähän alta pois tavaraa, että saadaan sieltä ilman vaihtumaan siellä. Ja ei mene, niin kuin se kommentoi se yksi, että ei mene
laudat märäksi sitten sieltä alhaalta. Ja tilanne oli vielä ihan stabiili, ei siinä mitään, kun sen saa laskemaan koko pihan ja lisätonttihommat on mennyt läpi, että saadaan tonne nyt se 5 metriä kertaa 5 metriä tuonne suuntaan. Ja mitäs sitten? Siinä mitään. Häjyfiksi lyö siitä terassia pystyyn. Puuhouse Oy toimitti siihen tavarat. Kannattaa ottaa puuhouseen yhteyttä, jos tarvitsee terassivärkkiä. Saa erittäin edullisesti. Meilläkin tuli kakkoslaatua. Myin niinku kuluttajaystävällisesti kakkoslaatua siitä tuli meille ja ihan täysin kelposta on. Oikein on kelpo tavaraa sekin kyllä. Ja Mites siinä sitten? Häjyfiksin kanssa yhteyttä, jos tarvitsee rakennushommia ja kaikkia. Löytyy IG:stä Häjyfiksi. Häjyfiksiltä löytyy sitä sivu totta kai seurantaa ja sitten puuhouse tietysti. Läkäkkää se seurantaa ja näin pois. Koivula! No miltä näyttää? Joo. Nälkäkin tuli vielä. Kyllä. Ja tässä vähän niinku nälkä vähän tuloo. Pikkuhiljaa. Tässä muuttui suunnitelmat niin, että tähän ei tule näyttöä nyt tällä hetkellä. Kerrotaan niistä myöhemmin lisää, kuinka se tulee, mutta tähän tulee tuohon päälle näyttö ja toiselle puolelle tuo näyttö ja sitten tonne päätyy se numeronäyttö. Mutta mä palaan niihin ja miksi tähän päädyttiin, niin palaan siihen sitten myöhemmin. Siinä on sarvesikaivo nyt tuossa. Ja Hervoletti käy pihassa ja Hiase on pihassa ja Sisu oli tuolla. Periaatteessa meillä on kaikki saat vehkeet pihassa, millä tämä homma yleensä onnistuukin. Se ei voi mennä periaatteessa vikahan millään, että meillä on kaikki tuotteet löytyy tästä pihasta. Ja New Hollandin kaivinkone menee ihan kelpo, ei se nyt ihan hitassi ole, mutta ei paljon toisinkaan. Marttilan Jaakko kävi asentamassa uuden ilmalämpöpumpun siihen ja sinne on poistoputki vedetty tuohon. On kyllä rapsahtanut kyllä mukavasti. Tähän tulee sellainen, Jonna siihen maalaili sellaisen suojaritilan jo mustan tietysti, totta kai. Siinä on muuten tuo lankku, mitä tänne tulee. Tällainen komposiitti. Tuolla on kyllä ihan jees. Hyvä setti. Pitääkään meidän mennä pois tietä, kun tää on ammattimiehiä vähän niinku pääasia. Se Hiase on mestolla, niin ei meillä oikein taas on muuta kuin mennään jatkamaan moottorihommia. Moottorietten tekemistä. Se on meille niinku kukin menee omilla vahvuuksillansa, niin silloin pitää antaa muitten tehdä eikä esittää vain osaavansa jotakin, vaikka ei osaakaan. Mennään tekemään sitä mitä osataan ja kaikki tekee niin homma sujuu silloin paljon paremmin. Ja niin on niin Johanni. Joo. Tuonne pitää mennä paikkamaali sheittää tuonne alhaalle, kun se... Ja ilmastointitohtori painaa tontilla. Rasvahormin putsaus on käynnissä. Saadaan vakuutukset täyteen arvoon sillä, kun tehdään ilmastointi. Tohtori katsoo, että on varmasti kaikki nuohoukset ja kaikki on ajan tasalla. Joo. Ehkä vielä voitaisiin tää annosteluryhmäasia, eli tää oli justiinsa se periaatteessa ekstra ainesosat siihen tiettyyn tuotteeseen. Niin jos lisätään tänne esimerkiksi vaikka ekstra ainesosat tai ekstrat, niin tänne pystyy sitten hakemaan niitä Mennään käymään tallissa ensin. Minkä me sitten mennään? Grillille. Grillille vai? Joo. Mennään käymässä vähän grillillä kattelemassa, mikä siellä on tehty, saatu aikaa. Mäkin rakentaa sitä terassia. Sitä rakentaa kuule ammattilaasti. Se on kato sellainen homma, että pitää tietää omat vahvuutensa ja niillä mennä. Niin silloin kaikki tekee omilla vahvuuksilla, kun mennään tässä tekee oman parhaansa niitä, mitä ne osaa, niin sitten mennään hommaa eteenpäin. Jos kaikki opettelee tekemään terassia, niin sitten lähdet läppärungot portaalla.
Joo, mitä meidän pitää tulla täältä nyt hakemaan? Siis... En tiedä. Et tiedä. Okei. Jatketaanko grilliltä? Joo. Sä kirjoitit siihen vihkoon. Lähdetty. Ja sä paat siihen raporttia ylhäällä, eikö? Joo. Älä sitten toholaa sitä S50 vanosta tuolla. S50 vanos, jalous ja paineakku. Tarkkana sen kanssa. Muinaisjäänteitä rupeaa olemaan pian aikaa sellaista. Tuli sellainen kuule huoltamaan tuo. Voi laittaa sen kiinni. Sisälle. Mennään. Joo, tähän tuli nyt päätös tosiaan kaupungilta, että saatiin tähän lisätonttia. Että se on tästä niinku 5 metriä. Tuonne suuntaan jatkuu tontti. Sitten tulee uusi sitten oja sinne, tuollainen rajaoja. Sitten se siirtyy tämä piha sinne. Ja tosta se 5 metriä kanssa. 5 tuonne ja tuonne päin. Niin tulee hyvin. Tämä tulee nyt sitten niinku kierrettäväksi tämä rakennus tästä. Sen verran suunnitelmat muuttuu. Niin mitä pitää tehdä? Töitä vai? Onko hommia vielä? Ja. Hyvältäkö näyttää muuten? Hyvä. Niin suunnitelman muutoksia tuli sen verran tosiaan, että kun meillä tulee se Soltekin kassajärjestelmä ja kummallekin tulee oma kassa, ja se maksaa X määrän rahaa, niin meille ei niinku yksinkertaisesti riitä rahat siihen isoon hienoon näyttöön tossa, jotenka se tulee varmaan olemaan ihan vain tarralla tai olehan sellainen taulu, mihin on lukee nämä ruokannokset. On tossa, niin kuin se on ollut ennemminkin sellainen 3 kertaa. Ja mä tulen pian. Ja tähän tulee kuitenkin silti, ettei tämä näytöttä jäisi tämä grilli, niin tähän tulee päälle näyttö tänne päin asiakkaalle, mistä asiakas näkee, mitä se tilaa. Ja jonotusnumerot ja systeemit. Ja tuolle toiselle puolelle tulee kans sitten eli autoluukulle ja kävelyluukulle tulee kummakin se. Ja tänne päätyhyn, ettei kävi se homma liian tylsäksi, niin tähän kohtaan tulee sitten edelleen pystytään siinä suunnitelmassa, että tähän kohtaan tulee näyttö, missä lukee jonotusnumerot ja ennakkotilaajille, koska meille tulee tähän sovelluksen, saadaan sovelluksella tilattua ennakkoon ruokaa. Miten mä päästään noin ylös? Ainakaan näin. Mä nostan sut sinne. Niin. Saadaan tilattua, odotas nyt, helikkä, keskeytyy. Se on sovelluksen kautta saa kuitenkin ennakkoon tilattua täältä ruokaa. Ja sitten se tulee se jonotusnumero, niin se tulee tuohon näkymähän. Jos kaikki menee ok, niin tässä näkee, että onko se listalla ja meille tulee tieto siitä tonne. Eli täältä saa ennakkoon tilattua ruokaa ja sen näkee, kun sä ajat pihahan tänne näin, niin sä näet, että se on sulla tulos siinä. Eli koitahan vähän nykyaikaistaa tuota järjestelmää. Mä tiedän, onko tällaisella grillillä oikein, onko sellaisia grillejä olemassa, missä näkyy jonotus. Mutta tää on vähän saman tyylin, ja onko periaatteessa sama ohjelmisto, mikä on Hesburgerilla käytössä. Mutta joo, mennään sisälle nyt. Niin. Niin mitä sanot, että? Täällä on ollut täys möhinä päällä, joo. Sitten otettiin se kaappi, se on hyvä, että siivoat vähän siitä, katso, kun siihen pannaan tuo uusi astianpesukone tuosta. Mä vähän kertaan, mä en ole varma, tuliko tuohon edelliselle klipille tarkoin selvitettyä, mutta periaatteessa se selviää sitten vähän myöhemminkin. Mutta tämä ikkuna tästä näin. Samaten kuin tuo toisen puolen ikkuna tuolta. Niin niihin tulee näytöt. Tuon ikkunan kokoinen näyttö. Ja siinä kun tässä on kassajärjestö. Jaha, tässä on tullut. Onko sä aseteltu nämä tänne sen, niin kaikki? Hyvä. Niin kassajärjestelmiä tulee 2 tähän näin. Tähän pystyy yhtä aikaa ottaa 2 tilausta. Pim. Ja sitten kun sä tulet tilaamaan tähän ruokaa, että vähän saadaan, ettei vähän minimoi sitä riskiä tulla vääriä annoksia. Niin, eli kun sä tilaat, sä sanot vaikka, että luoman erikoinen kaikilla mausteilla. Niin se panoo luoman erikoinen, mausteet, kaikki. Niin se tulee lukemaan tästä tuonne päin sille tilaajalle. Niin se näkyy siinä. Sitten, lisäksi vielä muuna, emmentajuustoraste ja valkosipulidippi.
Näin. Sitten se katsoo se asiakas sitä, sanoo, että mä sanoin, että valkosipulidippi. Mä en kuullut. Joo, okei. Valkosipulidippi. Cats. Näin. Tulee vähän, ei enää tuu niinku, saatais vähän niinku, pyritään aina tekemään oikein. Totta kai sitten se oikeat annokset. Totta kai sen jälkeen sittenhän se tekee sen, se tilaus siirtyy tohon. Täällä on roskis jossain. Odottaa, mä katsotaan ihan pian. Onkaan se ei ole välttämättä siihen. Se siirtyy tohon niinku... niin onkin, mutta se ei enää oo. Odotapa vähän rakas. Niin se siirtyy tuohon keskelle niinku tekijöille sitten. Totta kai tämä, joka näpytteleekin, on se tekijä, mutta se siirtää maksupäätteitä, siirtyy tähän sen reseptiikan ääreen ja näkee, että mitä se on kaikkea tilannut siihen. Eli samalla se on niinku, että ei tarvitse kenenkään kirjoittaa käsin mitään tai näin poispäin, niin samalla se lukee sieltä sitä tilausta siitä sellaista niinku tabletista sitten tossa. Ja siitä tulee sitten jonotusnumero ja se siirtyy tonne kling jonotettaviin ja tonne päädylle kling, että täällä on tilattu luukku 1, on tilaus 169. Näin. Ja sen jälkeen tuo toinen tilaus ja sitten se siirtyy ding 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 ding. Eli periaatteessa kun pihaan tulee, niin näkyy, että onko luukku 1 vai luukku 2, kummassa on niinku vetoa, että kumpaan kannattaa tulla. Ja se on ennakkotilaaja, se on siellä jonon alhaalla, se ennakkotilaus. Ja sitten kun sä tulet ennakkotilaajan tähän, vastapuolella on ovikello, tähän tulee tarra, tai tähän tulee saan tuohon ohjeet, ennakkotilaus, painat tästä ding, soi kello, tähän tulee myyjä, sulla on ennakkotilaus, joo, se sanoo numero, 169, asia selvä. Näin, siitä pussillinen ruoka. Semmoista ajatusta, että kyllä se on kova investointi tehdä grilli 2 maksupäätteellä tähän ja on näytö tässä ja näytö täällä ja näytö tuolla, niin se 4. näyttö tuohon, niin ei nähty enää sillä niin kuin oikein arvoa sitten enää sen jälkeen. No miten? Mä oon saanut kerätty pari roskaa. Ja roskat pitäisi laittaa. Joo, mutta mihin? Mutta mihin? Kato niitä joku pussukka. Anna suoraan heti pussi. Löytyy varmaan jostain. Kato, onko sä roskista? Joo, niin Ei tuo. Sellainen se ajatus on ja tähän tulee ruokailuryhmä tähän terassille sitten. Pitäisikö aina käydä katsoa sitä terassia? No, sen näkee tästä sellainen terassi siihen tulee. Ja mukavan kokoinen valokatteella, tumma valokate tuohon ja saadaan tähän niin kuin vähän asiakaspaikkoja sitten. Katoin talveksi sitten, jos on tässä, niin tehdäänkö me tuohon saa tuulensuojalevy tai sellaisissa niin kuin, miksi sitä sanotaan, sellaisia, joku varmaan, vähän niin kuin valokate kanssa, mutta vanha sellainen tasainen, mä en muista miksi, hunajakennolevy, varmaan sellainen joku tuohon sitten. Niin. No, onko se? Niin Saatat siis videota. Mitä? Saatat siis videota. Mä otan videota, joo. Mut joo, sellainen kuitenkin, että se on sitten taas sen talven murheita sitten, ettei tuolta tuulisi tähän, että tämä pysyisi niin kuin, että ei tulisi lunta tähän terassille. Tuleeko lunta? Hyvä kysymys se, mutta katsotaan, että mistä päin tuuloa, niin joutuu sitten laittaa vähän jotakin seinää siihen. Anyways. Joo. 1.5. avajaiset ja se on sanottukin jo varmasti ja ilmalämpöpumppu on siellä. Ilmalämpöpumppu on nyt siellä, se on siirtynyt tosta. Se oli ennen puhalti tonne, nyt se puhaltaa tänne. Katsotaan, että paistuuko täällä kesällä työntekijät enemmän kuin pihvit, kun tää on nyt musta tämä grilli. Mä luulen, että tossa pitäisi olla kyllä sitä. Onhan nämä aina kuumia paikkoja, ei sitä pidä sanoa, mutta mä luulen, että tuo aika lailla parantuu ilmanvaihto tuolla systeemillä. Katsotaan sitten sen mukaan, jos tarvitsee vielä lisäilmastointia, niin laitetaan sitten tänne erillinen ilmastointi. Joo, selvä, siinä reunassa, hyvä. Niin pannaan erillinen ilmastointi sitten tänne. Joo, sellaista. Se ei ole siitäkin. Grillin väriä ei vaihdeta. Lisätään ilmastointia sitä mukaan. Ei, silta! Mikä silta?
Niin, tosiaan tällä näköinen se nyt on sitten pihapuolelta. Keskiredäinen, mutta tästä näkee jo, että tuo näyttää hyvältä. On 6 ruokailuryhmää tänne tulee. Ja kuinka se nyt suunniteltiin ne? Onko tässä niinku 4 pöytää tällä puolella ja 2 tonne? Oli varmaan niin. Tai sitten niitä oli 4. Kaikkea ei voi muistaa. Mutta muuten kyllä on vähän niinku kotoosan näköinen tämä. Siinä on tosiaan ennakkotilaajan pimpom. Hyvä. Noin. Jes, ei saa räplätä sitten sen ikinä jota ovikelloa. Mitä? Eikä! Nyt mennään syömään! Jee! Woohoo! Tultiin hakemaan Susannan grilliltä ruokaa. Tää on ollut legendaarinen paikka kaikille kauheukisille teiniille. Täällä on Sussu itte, niin mä veikkaan, että se on ruokkinut kuule monet. Meidät melkein kaikki kauhean teinit aikanaansa, kun ei koululla ollut coolia syödä ja ruoka muka oli pahaa muka nimenomaan, niin tässä käytiin sitä aina syödä. 2 euron diparit oli niinku sehän legendaarinen annos, mikä oli vähän niinku räätälöity koululaiset tästä. Sussu on tainnut grillihommia tehdä yli 40 vuotta. Semmosta. Tämä on tästä niinku Susanna on vähän niinku jäämässä eläkkeelle sitten, että Kauhajoellahan on niinku 3 grilliä. Ja tämä on hyvin harvoin enää oikeastaan auki, mutta silloin aina kun grillikyltti on tuossa tienposkessa, niin sitten tämä on auki. Ja tästä tulee kyllä silloin käyty. Tää on ehdottoman hyvät sapuskat kyllä täällä. Vielä kun se on auki, niin sanotaanko näin, että voin suositella kaikille. Ja samaten autogrilli Kauhajoella, niin käykää ehdottomasti ottamassa siinä haltuhun se, niin ei tuu pettymyksiä kummallakaan grillillä. Ja onnea vain teille sinne päähän. Joo, kiitoksia vain. Kauanko sä oot muuten grillihommia tehnyt? 34 vuotta. 34, joo. Se on pitkä aika. Onnea teille vain. Kiitoksia vain. Saiko se sitten Sussulta lakun? Ekstrana päälle? Hiia. Oliko Sussu reilu? Kyllä Sussu on ollut aina reilu. Se on ollutkin. Niin. Grilliherkkua ja siellä raastetta ja kananmunaa ja kaikkia mausteita mitä pyysit. Joo, kyllä. Ja sitten täällä on, ja TT on se. TT on siinä, joo. Sitten se 1. No niin, hyvä. 4 annosta on. 4 annosta ja sitten tosta... Ei oo kirttä. Onko tuohon siis kovaa? Se oli tosiaan Susannan grilli, joka löytyy Hotelli Groven väliköstä. Ja tässä on sitten toinen grilli Kauhajoelta, autogrilli, joka löytyy tästä ABC:n vierestä. Eli käykää ihmeessä tutustumassa. Ja se 3. grilli, minkä mä laskin, niin se on se meidän no-go zone grilli, mikä tällä hetkellä ei ole kyllä käytössä, mutta sitten aukeaa 1.5. Jaha, se olisi sunnuntai-ilta ja kun kaikki muut arjen askareet on tehty, niin jatkuu grilliprojektin eteenpäin vieminen. Tänään on kuvattu My Day-videota, löytyy tätä samalta kanavalta ja päivällä asunmaan juttuja ja sitten vähän kanttaa aamulla kaivelin siinä ja sitten asunmaalle vähän säätämähän ja Ollin kautta takaisin ja kannenkaivuulla ja vaaliis piti käydä, kun äänestämässä piti käydä ja nyt sitten Jonnan työ syöttämähän Soltekin kassajärjestelmään reseptiikkaa ja hintoja ja kaikkia, että ihan normisetti. Onneksi kello nyt ei ole vasta kuin 9:30. Ei se aivan vielä 9:20 ylitte, olisi mennyt melkein valehtelun puolelle. 10 minsaa. 10 minuutin päästä se vasta puoli, herranjumala. No ja siellä lisävalomieskin on näköjään tontille saapunut. Silläkin on varauksessa laittanut tuplaputket. Se on tehnyt tuohon vähän isomman ulostulon tuohon. Vähän isompaa ulostulon paikkaa tuolle toiselle puolelle. Se mennään suurentaa vähän pakoputkiakin seuraavaksi, kun lisävaloja rupeaa tarpeeksi. Niin. Onko tämän nimi Masa?
Mä kun tulin pihaan, niin mä katson lisävalomiehellä, oli puskuri sen verran iso reikä, että onko sinne vähän isompaa putken päätä tulossa toiselle puolelle. Ei toiselle puolelle ollut vielä. Eikö siitä ei saanut puhua vissiin takapuska? Joo. Ne oli kovasti odottanut lisävalomiehestä lisää. No mä pian. Ootako mä pian editoitte hetken saattaa kestää. Panna latvajille vähän viestiä, että pappa siihen kunnon puskuri taakse. Eikä ole edes vitsi. Nappaa siihen kunnon... Pitääkö siihen laittaa M3 puskuri taakse, kun possuransiitis, joka nyt ei ollutkaan aito possu, kun Jonnet ei muista, kun ne pitää olla se pyöriälamppu. Niin kyllä mä muistetaan kyllä tämä asia. Kyllä ollaan niitäkin nähty kyllä, mutta niitä nyt ei ole enää liikenteessä ollut enää. Matalanmäen Jarilla taitaa yksi olla sellainen aika hieno, mutta... Alanko pois välistä, niin pitää saada. Hei. Mä ottakin saa avalla sohvalla isä. Iän niin rysähti vorttipaita piellä. Ai onko se tuossa tiedä? Kello tuli 1. Joo. Onko? Se oli se valomiehen huomenna aikana pian. Tässä on niinku 4. Hyvä osa sit laskea. Nää pitää tehdä ensin loppu. Joo. Mäkin vähän etupelloin jo kyselin, että koska pääsee kotiin, mutta ei voi vielä. Ei tää pitkä matka kotiin. Sehän me laitettiin. En mä muista enää yhtään. Tätä hyvää maksua. Teidän päikää päästä. Pistä se Superman Returns, kun siinä vain pakitetaan koko aika. No niin, nyt on Markku. Markku on kova äijä. Yksi parhaista kaverista tämä Markku. Annat ihan minkä vaan Markulle, niin se poka hoitaa. Se jotenkin se on soltakinkin täyttäisi pois kuleksimassa. Mitä vois tehdä? Ruvetaanko tehdä sellaista videosarjaa, no sohvaperunat, ruvetaan kommentoimaan näitä kaikkia videoita. Hei, no niin mä vaan pois kameran. Poikki. Sitten. Elikkä niinku lippiksiä 50 no-go zonein lippiksiä. T-paitoja 50 no-go zonea ja sitten sä halusit essuja. Sä haluat essuja, eikö? Sä saat essuja. Otetaanko niitä 10 kappaleita myyntiin? Joo, vain. Erikoiserä. Joo. Ei ikinä yhtään enempää. Sellaisena versiona niitä ei tule enää koskaan myyntiin. Ja niitä on nyt avajaa siis niinku tarjolla. Eli meillä on avajaa siis lippiksiä, T-paitoja ja essuja. Saat säkin sellaisen essun sitten lisävalomiesessu siinä no-go zone, tänne mitä asia. On hyvä. Otetaan niitä myyntiin, joo. Kuinka kuulostaa. Meillä on rupeaa tälle päivällä ihan homma paketissa. Kello on ainakin, kun se ei ole tämä päivä enää tässä enää. Mitä kello? Kello on kohta 1 yöllä. Oh. Joo. Kuokkaan sitä Markku. Ja Markku on tehnyt työnsä tuo kovasti, että niin kuin mekin. Monia on siinä. Oh. Ja pääsiäis. Oh. Kuka sen on tuonut, munamies vai? Seppo. Ei ole se. Kuka se on? Vittu muuten. En mä muista sen Ää nimeä. muuten lähtee. Munamies kurikas. Ää lähtee. Munamies kurikasta, joo. Mikä se on? No vittu kebappi päästä. Yksi parraista kebappi. Meillä on ruokaakin tullut ja koeajopäivät on lauantaina ja näytöt puuttuu vielä, mutta kebakkia oli siellä ja Kädikkirja. on kaikki hyvä kastike. Oo. Mihin ne kasti? Minä on kaikki hyvä kastike. Ei se on rehu. Joo, rehuja. Majo tulee vasta perin. Maajot tulo. Oi, mut siellä oli aura juuston puolen päällä. Paat sitä joka paikkaan. Äkkinäinen paljon. Oh. Tämä huuva on pesty ja nyt näyttöukko kävi täällä. Häh? Hei, siellä oli muuten vähän enemmänkin maitoa. Tsekkaas tää. Mitäkään täällä on? Tyhjä. Panna lisää. Joo. Limunaadia. Lisävalomieheltä oli mennyt vissiin sellainen paisariletku. Joo. Niinku kastike live. Ale. Joo. Joo. Tuo vissiin toimii kyllä hyvin tosta. Marttila on käynyt asentelemassa sen. Mikäs Marttilan firman nimi on? Osaatko sanoa ulkoa sen? Suomen... Eikö helppo tehdä YouTube? Ei oo. Joo, näin.
Mutta mulla onkin lappuja, mä muistankin mitä siinä on. Eli se on sellainen kuin sopohjan lämpöpumpputekniikka. Ja mä meinasin, että se voisi lyhentää SLP-tekniikka. Ottakaa sinne yhteyttä, jos pitää asentaa ilmalämpöpumppuja tai vaikka lisävalosta tietysti pitää ottaa suhun yhteyttä, jos niitä haluaa asentaa, mutta ilmalämpöpumppuasennukset sitä kautta ja kaikenmoiset muutkin asennukset. Kävin meille heittelemässä tuohon Jalen Lukon ovehen. Meillä on tällainen. Yksi parraista tuokin koodilla sisälle. En sano kaikille. Joo. Mutta tosiaan mulla olikin lappu. Perunan muusi siinä. Muusin peruna. Tilanne oli näytteen kanssa se, eli tähän tulee 5-vitonen telesu. 5-vitonen telesu tulee tähän. Tänne tulee pikkunäyttö tähän reunahan. Nyt näin niin kuin muuttunut tämä juttu, niin tähän tuo pikkunäyttö, mistä näkyy, että mitä tilataan. Homma ok. Päätyyn tuli väkivaltaan kestävä näyttö. No mutta näillä ajatteella tullut pensillä. Vähän kuin sykinäin Mä jatkan tää kontsa tekemistä pihalle, kun lisävalomies otti roolia niin paljon. Niin, tosiaan. Niin oli muuten hyvä porta. Tosiaan tähän päätyyn tulee väkivaltaa kestävä näyttö, mitä näkyy tuolla pussipysäkillä ja missä vain sellainen, niin tähän tulee nyt lukemahan sitten, että tilauksessa ja valmiit ja kaikki, niin tietää tulla. Ongelma oli suuri tähän. Mä edellisellä videolla totesin, että ei ole rahaa, ei ole vieläkään tullut lisää. 55-tuumainen ulkokäyttöön oleva mainosnäyttö maksaa ungefär 5 tonnia. Okei, no näinkin kun tuotto on ollut hyvin vähäistä ja menot on ollut vähän niin kuin enemmänkin sen mukaista, kun pihakin on kasvanut näin paljon, niin meillä ei ole rahaa laittaa siihen muuta kuin 100-tuumainen TV ja tehdä kotelo sille ja katsoa miten se pelaa. Me ei tiedetä, mutta jos ei ikinä koita, niin ei voi voittaakaan. Tuohon on tullut Speed Huntersin tarra. Speed Hunters vähän niinku etsii vauhtia. Se on muuten hyvä tarra justiin tuollaiseen vehkeeseen kuin Fortihin, kun on se vauhti vähän kateis, niin silloin voi laittaa. Speed Huntersihan suoraan tarkoittaa vauhdin etsintää ja sitä saa kyllä tuolla Fortilla etsiä varmaan hetken aikaa. Mutta tosiaan meille tuli tuppukalusteelta pihakalusteet. Meillä oli tällainen tempaus trullilla, tuoppa tänne virvon varvoin ja meillä oli karkit tässä ja se oli kyllä suosikki juttu, että kiitoksia kaikille ihanille pikkutrullille, jotka kävi tässä pyörähtämässä. Valoja tuloo TSL Groupilta, iso kiitos sinne. Niin ovat käyneet asentaa tähän tällaiset upside down valot systeemit ja valmiit tilaukset. Valmiit, kato, toimii, yksi parraista. Niin tähän tulee lukemaan sitten, että valmiit tilaukset, niin saa painaa tästä. niin, saa painaa tuosta sitten, niin se tulee kysymään, että joo, mikä numero? 169 näin, sitten se voi antaa sille siitä. Ja tosiaan meillä on nyt Soltekin kanssa tehty niin, että meillä on nyt niinku ennakkotilaus nettisivustokauppa, missä saa ennakkoon tilata ruokaa ja sitten se tilausnumero, niin se näkyy tuossa pihanäytössä, kun sä ajat pihahan. Että valmiina 169, sä ajat pihaan, ping, hyppäät autossa pihalle, kävelet tänne, op, noin, kliks. Sitten tuo kysymään mikä numero, sanot 169 ja se antaa ruoat sulle ja pois. Joo. Vain kauheakin jutut. Niin tosiaan sellaista meininkiä. Joo. Latvapanulan poika painaa lautapää härkätä. Niin tosiaan siinä on nyt Latvapanulan Vesku teki tämän. Ja poikakin oli kyllä apuna, niin tekivät tähän laajennuksen. Tää on ihan hyvä. Täytyy vähän polkia. Se on vähän pehmoisen puolen päällä tuossa nurkka vielä. Mutta tämä kyllä aukesi tämä piha ihan hyvin. Ei siinä mitään. Mitäkään? Kojajopäivät. Ei oo mainostettu, mutta mä luulen, että mainostamme. Jaha. Urakat hommat on loppu, kun on tähän tolpat pois. Joo. Joo, kyllä pääsekin. Joo. Ei siinä mitään. Niin no, yksi parraista tämä on. No hyvä kun se on maalla. Joo, ja tulikin kyllä. Niin. Joo. Tää tuli tällainen suoja ja mustana tietysti.
Martti ja Jaska tosiaan kävi sen asentamassa. Eikä siinä mitään, kai se siitä pikkuhiljaa shutdown. 1.5. tosiaan aukee edelleen. Moneltako se aukeekaan? Kello 13, muistin oikein, kyllä. Mitäs vielä? Paljon hommaa. Aika paljon on hommaa vielä. Meille tuli... Metokselta ei kerinnyt tulla jostain syystä, meille ei tullut sitä kylmävetokaapistolaatikkoa. Mistä se nyt tulee sitten? Mutta ei se mitään hätää, vaikka et muistanut, mulla oli taas lappu siitä tää ylhäällä. Se oli sellainen kuin Pistro ja Teemu painaa meille kylmävetolaatikostoa siellä, eikö? Ennätysajas. Se on yksi kovimpia. Suomalainen tuote se kuitenkin oli. Se on tänään jo lähtenyt. Se on tänään jo lähtenyt. Ne pysty toimittamaan. Minkä listat? Voi mä sen nurkaan sitä ottaa. Tuo on. Oh, se on. Tuo aistikkaan näköinen tuo ylä. Mä olisin ehkä jättänyt niinku listottamatta. Oisit jättänyt. No mä uskon aika moni muukin, mutta siihen on listat painettu. Siihen on pyydetty listat, niin ne laitetaan silloin. Mitäs vielä? Onko saa näyttää meidän hienoa uutta nettisivustoa, joka nyt ei välimaailmalta, se varmaan on vähän EP-akri nyt, mutta ehkä sillä on kuitenkin, että vähän pääsee käsitykseen, miten siis... Tää ei oo enää EP-akri. Tää on vaihtanut väriä, okei. Eli tällainen nettikauppa löytyy täältä. Ja täällä on sitten mä tossa rotta. Täältä löytyy sitten siellä on hiipakan erikoinen puuhousepurkeri, lisävalomies spesiaali. Mikä? Jaksatko itse syödä tuonne edes kokonaan? Kyllä varmaan. Joo, justi. Erikoislihapiirakka, porilainen makupala. Täällä on Mikan erikoiset grillileikkeitä ja kirkkoherra mättö löytyy tietysti. Miksei löytyisi. Mitäs täällä sitten oli? Täältä puuttuu vielä jotakin. Olikos tää, mihinäs ne oli? Amerikkalainen hamburger. Mihinäs sitten on... Aivan, täältä pitää vaihtaa. Oma valinta salaattia löytyy, kebappi. Pieni snäkkilautanen, iso puoliblokki special. Se on yksi parraista. Koskiniemen salaatti, se joka uskaltaa ottaa. Sikapossun lautanen löytyy. Ei siinä sitten mitään. Joo, hyvät on. Ja legendaarinen, Luoman erikoinen ja lajunen. Onko kaikki? On siellä toki lisääkin, mutta siinä nyt on. En kaikkea voi heti. Ei. En mä tiedä mitä mä painan. Mertsekin löytyy. Joo. Näin. Mitäs sitten? Mä sun Forttia vähän kehun tuossa pihalla. Saat sen YouTubesta katsoa itse, mitä mä oon sanonut. Ja mä otin vähän kantaa sitä Speed Huntersin tarrahan jonkun verran. Mutta ei siinä mitään. Eikä siinä mitään. Siitä vaan jatketaan tekemistä. Pannaan niin sanotusti kamera kiinni ja jatketaan touhua. Kyllä. Mitä pitää mainita? Pitää mainita kahvi. Kahvi. Meillä saa jatkossa kahvia täältä. Ja... Sitten tulee gluteenittomalle oma painoparila. Joo, ja... Oliko vähän sämpyläskin kokua? Jep. Kuinka iso? Pakarilta tulee gluteeniton kaurasämpylä. Samaa 18 senttistä kokoa kuin on tavallinenkin sämpylä. Kyllä, eikä meillä on niinku sellaisiin... Täältä saa gluteenitonta hampurilaista. Mikä nyt tuli pihaan? Feikkiransiitti. Hei, MK2. Joo. Feikkipossuransiitti. Ykköskoppa. Että tiedät sitten kuule, saatana Jonne, että... että tiedät kuule Jonne, että se ei ole kuule, että me ei ole mikään possuransiitti kuule, tuo virallinen. Oh. Painaako nuo takakyljet niin paljon, että se on niinku takapää maassa? Ne on pellissä. Jaa, se on marallettu possu. Anteeksi, taas karkas. No niin. Ei kun Mark 2. Niin, MK2. Oi, kaiken maailman Jonnet näitä pyörittää nykyään näitä hommia. On se kyllä... On se hyvän näköinen peli tossa pihassa. Herättääkö se tuossa kylillä yhtään kunnioitusta tuollainen MK2? Kyllä. Ransiitti. Hyvä, että sä olet oikein. Joo, vähän tarkentunut ne. Se on niin tarkkaa nyt.
Te katsoo aina näissä, mitä sanotte. Mutta aiheuttaa varmaan. Juu. Joo, ei ole mitään kommenmerkkiä tullut sen kanssa. Pystyykö sä kyllä ajaa tuossa kylällä kovin hiljaa, vai kuinka ne naiset pomppii kyyttiin? Ovenkahvat revitty irti, joka kerta kun kylällä pitää kerran näyttää. Ei todellakaan. Ei tarvitse kyllä niihin kynsikuppia asentaa kyllä, että ne pysyy kyllä ihan maali niissä. Ihan hyvin on. Mitäs sitä tilattiin äsken? Telesuja. Tuli se 100-tuumainen varoiksi otettua toiselle puolelle. 98, ettei kukaan ymmärrä väärin. 98-tuumainen telesu sinne ja sisälle tulo tuohon valvontakameroita varten tuohon TV ja sitten, että työntekijät voi katsoa, mitä se oli, Emmerdalea? Joo. Emmentaali juustoa, sitä voi vähän katsella ja rohkeita ja kauniita. Ja... Kyllä on jaksettava. Ja mitäs vielä me tilattiin? Ja se Mikku näyttö tonne, joo. Se tuli sinne kanssa. Anna munan olla. Joo, luukku auki, jaa. Oh. Lisävalomies spesiaali, 1 kappale, kiitos. On varmaan yksi parhaista ateriosta se lisävalomies spesiaali. Jahas, pitäisikö mennä katsomaan tännekin, että mitä kuuluu grillin puolen päällä. Uudet portaakki High-Fix on kyllä kova sinne yhteyttä, jos haluaa niinku oviaa valmista. Tuo on hyvä jälkeen. Joo, moro. Joo, että nappulat kun saatte näille välilehdille, niin se sitten helpottaa sitä hommaa huomattavasti. Asti sen YouTubeen kuvaan noita mikroja. Joo, antaa katsoa. Me ollaan Juhon kanssa tää laitettu. Mikroveivi ja toinenkin. Miksei näitä saanut YouTubeen? Niin, lautaaset siellä ja enempi lautaasia. Se on kyllä kova. Tää on tosi paljon sisään. Näyttää aivan möhinäpä. Kato, kun on tuossa sämpylä. Onko? Onko meillä pohjakassakin nyt, kun tyhjättiin sen, niin se säästö lipas. Joo, ja järjestää ne uudestaan tuolla sieltä pussiin. On se Ennin lipas, siihen tyhjättiin. Se on sellaista. Hei, mikä tämä on? Mestari? Mikä? Mitä mestari on? Mestari! Perunapakasteet, kato. No tää. Niin on siellä alla, joo. Yksi parraista pakaa. Anna sattua vaan. Mitäs muuta sä ottaa häsänne? Miratsu. Minä. Sumpit on siinä. Mä menis pihalle leikkaamaan sipulia, mutta Ei Sanna lähtenyt pihaan. Siinä on vatkutinta ja salaattikippoja ja systeemi. Nämä on hyvät nämä nimet, mitä tykkäät Sanna. Nämä on pikkukippojen kannalta. Hyvä. Hei, salaattia oli tullut. Maijo kastiketta täällä. Salaattia ja kastiketta. Siitä Maijo. Nämä on kyllä hyvin. Joo, kyllä. Kovaa settiä. Nyt taas kahvit ja... Herppääs kuule kahvit tuosta yhtäkkiä pois kuleksimasta ja... Täällä vissiin oli perunamaustetta vielä oli. Ranskan perunamaustetta on vielä puoli purkkia. Se vissiin riittää. Pitää muistaa ottaa vain sitä lisää. Joo. Hyvä. Tänne pullaakin tuolla. montako pullaa siellä on? On 3 pullaa ja mä en... Onko? Kyllä se kumminkin juo. Ehkä kerkiän ottamaan justiin nippanappa. Soltekin kassajärjestelmään päätteitä on tullut ja on munaa ja kaiken muista. Silloin se on hyvä. Tää ei kuvataan. Niin kuin meidän vetolaatikko on tosiaan lähtenyt tänne kylmävetolaatikosta eilen podista tulemaan, niin millä setorilla se tuloo? Mä kysyn vain.
Massikallako tullut? No siinä ei multipoweria oo paljon. Ei sitten oo multipoweria, eikä oo nopea natikka. Niin, toi traktorilla kun sä sanot, että se tuloo. Onko se näkynyt sitä traktoria, se toria? Ei. Ja hattua puhallus tarkoittaa kamera pois. No, se on sen merkki se. Ei toi. On se tosissaan se. Paytrail on yhdistetty. Hyvä, meillä on sellainen. Miikka hoiti sen. Mikä se setti nyt on? Meillä on Paytrailin kautta kaikki maksutavat tänne grillille, eli meillä on niinku olemassa tuo verkkotilaukset, ja sä saat vaikka laskulle ruokaa. No niin, kukaan jäi nälkäiseksi, sanotaanko näin lyhykäisesti. Hyvä homma. Kiitos siitä Paytrail. Täällä kuvaa, kun mä laitan tämän koodin. No ei sitä kukaan näe, eikä sitä kukaan muista. Tulkoot hakemaan se sitten tätä sisältä, kun meillä on kaikki turvalaitteet, valvontakamerat, kaikki löytyy, niin itse asiassa vähän tarkemmin, että jos joku haluaa tulla pöllimään meiltä jotakin, niin tiedoksi vain sellainen asia, että pitää ensin peittää nämä, siis joka nurkan kamerat ja kaikki tästä näin, koska siinä on joka suuntahan, tuohon tuo tosiaan se 98 tuumainen telesu nyt sitten, ilman varkauden estua ja muuta, kato näin, niin ei muuta kuin tuota kamerasta näkyy sitten, ja se näkyy niinku tuota päältä kamera tonne. No, että jos tänne haluaa tulla, niin tulkoon ihmeessä, niin pääsee sitten suoraan YouTubehen. Niin, katsotaan kellon kovin tarve telesulle ynnä muuta tarvikkeelle. Et jos joku haluaa murtautua, niin tere tulemasta vaan. Sillä pääsee varmasti pääsee YouTubehen ja pääsee maineeseen ja mammonaan. Tosiaan joo. Eli ei voi suositella, että kannattaa tulla tähän kyllä panostettu näihin turvalaitteissysteemiin jonkun verran. Mä justiin näytin tuossa kaikille, että mihin kaikki turvakamerat, että mistä kannattaa tulla ja peittää ne, ja että pääsee pöllimään se telesun tosta seinästä. Mietipä sitä. Niin. Täällä. Mikä se on? Tää on se keittiötabletti. Tähän keittiöhön rävähtää tilaukset sitten. Joo. Tähän tulee sitten ennakkotilauksetkin, kyllä. Kaikki. Kova juttu tämä näin. Hienoa. Mä en nyt pysty näyttämään, kuinka se tapahtuu, mutta sitten tähän tulee se Mutta tapahtuu. Ja sitten sun pitää täpätä siitä, niin sitten sä laitat sinne, että koska se on valmis, niin sitten lähtee viesti tuota tilaajalle, että koska tuota on noudettavissa. Hienoa. Mä menen IKH:lle. Mitä vielä kamaa? Mä en kerro mihinkä mä menen. Joo. No niin, ja pois. On hyvä aika lähteä. On yksi parhaista ajoista lähti. Mitä pitää purkaa? Kyllä mä vetän laatikkoa vai? Se tuli justiin niinku pitikin. Hyvä, varovasti. Joo. Ja nyt on koko mittainen. Joo. Hyvin vain tulit vain mukaan säkin. Tästä välistä, kun sulla oli joku se leviä suunnitelma, että kuinka se tästä tulee. Tähän välikköön niin lykätään sitten. No joo, se ei nyt muuten mahdukaan, kun nämä pitää viedä pois tästä nämä parilla. Unaskut. Sitten otetaan ne pois, jos niitä tarvitsee. No niin. No, tuli aivan näin. Yhdellä kädellä kun kantoo, niin tuli sisään. No niin. Tuli ainakin kaapit kiinni, kummakki. Mä näin. On kummakki kiinni, joo. Yksi parhaista. Kato, lähtisikö se tästä vedän vasta? Kato, ei sit tuolta mua kohta. No mä katson. Tiukka fitmentti. Ei ole helppo, tuliko lämmin? Hyvä. Mulla, kun mä juttelin.
tänne puhelimessa. Mikähän tämä puhuttu oli? Kyllä johto. No, mut Ei sen... löydy eikä pitää kiinni. Tää on kyllä siistiä. Täällä ihan kuka vaan pärjää. Elikkä mennään järjestyksessä. Ei ollut Elikkä nää puhelinta. oli eka ja sitten tulee se. Joo. Elikkä nyt pitäisi katsoa sitten lisävalomies ja hiipakanerikoon. On... Onko möhinää? Menen nyt sitten. Sehän meni siinä nappaan. Noniin. On kuule porukkaa tullut. Ja lisää valuu pian. Siinä on verkkotilaukseen QR-koodi. Ja... Meidän ryhmällä on se, missä vaikka All Access on tullut tänne paikan päälle kanssa. On Rinteriltä tultu. Ja... Kaikilla kyseisillä vehkeillä. Kovasti riittää kyllä porukkaa. Tietysti totta kai riittää ja nämä kutsuttuja, mutta mä luulen aina, että tänne aina vetää vähän muitakin kuin vain kutsuttuja, että siihen nähdään kyllä ihan mukavasti. Mukava juttu, että päästään ottaa kunnon testit tässä sitten. Jaa. Oli siellä. Mitä se on? Niin mitä sä antoi? Kuka antoi palautetta meille? Mikko antoi palautetta, että lisävalomies oli erinomaisen hyvä. Sitä on mennyt paljon. Mutta Kaisen, kun se on mun puoli. sen verran oli huonoa palautetta, että pitäisi huomioida, että jos on tällainen niin parrakkaampi mies, niin pitäisi olla 3 paperilla. aika hyvä idea siinä. Jatkos niin pitää Jatkossa, katsoa, joo. että jos on partaa, niin sitten olisi niin 3 paperilla. Selvä, pannahan niin. Mihinkä laittaa sitten pullo? Miten tähän asti on mennyt? Mä oon kahvi. Aika kiirusta. Paine on kova. Aika hyvä. No, hyvin on ollut porukkaa tuossa, kun katsoo tosta. Ei nyt viitti mennä sinne kyysäälemähän, mutta tähän viitiin mennä häirittämään. Se on niin kova möhinä tuossa välissä, että sinne pitää pysyä pois melkein sieltä, mutta gluteenitonta menee vissiin paljon. Se oli suosittu. Meillähän on nyt parilla on tullut uusi sille tuolla ja se on homma ok sen puolesta. Mutta siihen pitää varautua näköjään, se vielä vähän paremmin. Hyvä. Oon täällä. Käy nyt tekemään oma hampurilainen, hei, juu. Yksi parraista siinä. Ollaan. Turbo Jimi. Mikäs motorsportti? KJ. Kova jätkä. Kyllä. Joo, Rising Star Kauhajoelta. Mitä tulit koeajopäiville tähän No Go Zonein grillille? Miltä maistuu hampurilla? Todella hyvää kuulla. Otitko amerikkalaas? Otin. Legendaarinen amerikkalaas. Sen verran iso, että tästä syö 2 Joo, kyllä. Mutta kovat jätkät syö sen kyllä kerrasta. Yritetään. Oh. Elikkä tää tulee nyt tähän. Sitten 2. Onko nyt aika syödä itse? Nyt lähti tilaus tästä. Otitko sä lisävalomiehelle kans lisävalomies spesiaali? Tilasitko? Ilman sipalia? Kyllä. Onko se ollut tämän päivän myyntimenestys? Ja provikat sitten jälkeenpäin? Auringonlasku? Ei. Ei sieltä. Eipä enää tuu ruokaa siitä ennakkotilaajallekaan. Tämä on kiinni ja tämä päivä on taputeltu. Se oli koeajopäivä tänään tässä ja oli kyllä positiivinen vastaanotto tässä. Ruoka oli kuulemma hyvää, itsekin söin. Ja hyvä oli. Kato, Jonna on laittanut sinne, mulle ei saa poltella kyltin. Koskee kyllä kaikkia muitakin. Ja mua myös. Mausu on. Marttila on painanut siihen mainoksen. Nyt muistaa kaikki, mistä sen saa. Hyvä. Ja todellakin on tallentava kummallakin reunalla, kun siinä lukookin noin. Ja mitäs siinä sitten?
siihen jää näyttöjen asennuksia ensi viikolle. Teippari tulee alkuviikosta, sen piti tulla ensi viikolla, kun viime viikolla jo, mutta ei kerennyt vielä, ei se mitään. Oli puhetta, että se pitää ollakin 1.5. sitten niinku teipattuna. Mainokset tulee kaikki tuonne ja tosiaan TV tuloo, sitä tehdään kotelointi tuohon ja tähän tuossa on medianäyttö. Oikein niinku mitä on tarkoitettu niinku, että se näkyisi niinku hyvin. Mä en tiedä miten se TV tuo toimii, mulla ei oikein ole tietoa siitä, mutta koitetaan saada. Katsotaan sitten, jos se siinä olisi maksanut vastaavan kokoinen medianäyttö, niin olisi maksanut niinku lähemmäs 10 000 euroa. Tuo seinä ja TV sai 2 000. Saa nähdä miten se auringonvalo siinä toimii, mutta sen verran eroa 10 000 ja 2 000 kannattaa kyllä koittaa siihen koittaa sillä TV:llä ja soveltaa sitten sen jälkeen. Nyt siihen ei vain yksinkertaisesti ole rahaa laittaa sellaisia medianäyttöjä tuohon ruokalistaksi, mutta tähän päähän tulee 3.2 medianäyttö, mikä tulee ne tilaajat ja valmistuksen alla olevat ja kaikki. Että ennakkotilaajat tietää, että mitä on milläkin luukulta tulossa. Joo, ei siinä mitään. Mitäs vielä vois sanoa? Työntekijät aivan best. Homma rupesi rokkaamaan. Totta kai alkukankeuksia oli. Ennen kuin, mutta kaikki kommunikoi heti niin kuin toisiinsa kanssa. Ja tykkäsin kyllä, että homma rupesi rokkaamaan todella makiasti kyllä heti siinä. Siinä piakkoon sitten kun lähti niin sanotusti pölkky juoksemaan. Pihalaajennus tuli tarpeeseen. Tää oli aika paljon autoja päivällä pihassa. Ja vanhaan pihaan se ei olisi mahtunut, se vanha pihaan loppuu tuohon nurkkaan ja tuohon roskiskatoksen nurkkaan ennemmin, että aika paljon se kasvoi tää piha loppujen lopuksi tähän. Joo, 1.5. En tiedä, ollaanko varauduttu ruokahan tarpeeksi. Käytännössä meillä on niinku 2,5 viikon ruoat varattuna vappuviikonlopuksi. Jos se loppuu, haetaan kaupasta lisää. Ei ole, sen parempahan ei pysty oikein osaa varautua. En tiedä minkä monen ryysis tänne tuloo. Saako kaikki ruokaansa, mutta sen mä tiedän, että kaikki me tehdään kyllä, että kaikki saisi malttion valttia siinä, että tuo nuo parillat ja mikrot ja systeemit ei sen lujempaa syötä tuleen, että kaikki varmaan menee kyllä täysin ja tekee parhaansa, että kaikilla tässä riittää. Tulkaa ihmeessä syömään aamusta, tai itse asiassa kello 11 poikkeuksellisesti aukee, vaikka on pyhä. Ja iltahan asti ollaan auki. Joo. Mikäs siinä? Katsotaan, että tuloako tänne jotain autoa näytille. Riippuu vähän, että kuinka Paulin E92 pääsee. Pauli varmasti luo paikan päälle ja lyö tähän varmaan mertsimyyntiä pystyy ja diipadaapaa sellaista. Sitä paitsi meillä on omaakin mertsiä. Tulee no-go zonein huppari ja hyvin näkyy, ettei yksi parhaista kuvaajista olisi ollut tuossa. No, tällaista ja tai itse asiassa tuo teepaitaa ja essuja ja tällaisia. Että siinä vähän vielä muuttuu ennen avajaasia messat, mutta se rupeaa olemaan aika valmiin näköinen. On kyllä pessyn naamansa. Kyllä täytyy olla tyytyväinen ja enitoten iso kiitos kaikille, jotka on ollut tässä mukana auttamassa pihojen kanssa ja häjyfiksit ja puuhouse eritoten tavaroista ja Marttila ja Jaakolle iso kiitos. Saat olla meidän tähän jatkossakin vähän asentelemaan asioita. Ja TSL Group, joka on ollut sähkötöitä tekemässä täällä. Pisteli muuten viimeisen päälle valot tohon seinähän. Ja oli mieluusta mustaakin johtua löytynyt. Tuo on tosiaan. Täällä on valot, nyt niitä tulee vielä lisää, mutta tässä on tosiaan ylösalasvalot on siinä ja katos on valot ja musta johto on kyllä näppärä ja mustat rasiat, niin ne ei näy täältä mustasta grillistä. Joo,
Mä paan, meillä on verkkotilaukseen, taas on QR-koodilla pääsee nettisivulle, mutta mä paan nettisivukki tähän julkiseksi, niin sieltä tekee ennakkotilauksia sitten. Mitäs siinä? Pitemmittä puheitta, ei muuta kuin vetoja ja kaikki hyvä kastike.